Moikka! Mun nimi on Viljami ja tää on liikuntaa meille kaikille. Tällä kertaa meillä on vuorossa tiivis, nopea kahvakuula, mutta sitäkin tehokkaampi. Meillä on kaksi liikeparia ja kumpaakin liikeparia tehdään kaksi kierrosta. Ja sit siinä on välissä pieni tauko. 40 sekkaa töitä, 20 sekkaa vaihtoaikaa liikkeiden välissä. Ja tosiaan se kaksi kierrosta tehdään aina yhtä liikeparia, sit huili, sitten uusi liikepari ja uudestaan kaksi kiekkaa. Niin kuin huomaat, ollaan pihalla, eli tämän treenin voi totta kai tehdä myös salilla, mutta ihan missä vaan, esimerkiksi ulkona, kunhan sulla on ihan pikkasen tilaa ja kahvakuulan tarvii tietysti. Mä näytän kaksi ekaa liikettä. Voit tehdä mukana tai katsoa vaan. Liike 1. Sumomaastaveto pystysoudulla. Ittees reilusti leveämpi haara-asento, neutraali ote kuulasta, meet alas. Ja kun tuut ylös, kuula jatkaa matkaa kahva kohti leukaa, kyynärpäät aukee sivuille. Oman liikkuuden rajoissa meet sinne alas. Eli jos kuula ei ihan mene maahan asti, ei haittaa. Meet niin syvälle kuin itse pystyt. Pääasiat alhaalla, koko jalkapohja on maassa. Polvet menee samaan suuntaan, mihin varpaat osoittaa. Ja rintamasuunta pysyisi eteenpäin. Ja sitten sen kaverina edelleen ittees leveämpi haara-asento. Lähdetään tekemään kahdeksikkoa. Eli otat ihan kuulan reunasta kiinni. Meet kyykkyyn. Vaihat kättä jalkojen välissä. Tuut suoraksi. Ja vaihat uudestaan. Eli nimensä mukaisesti kuula kiertää kahdeksikkoa siellä jalkojen välissä. Yes. Niin niitä kahta liikettä, 40 sekkaa töitä, 20 sekkaa vaihtoaikaa ja kaksi kierrosta. Ei näy sormet, kun näyttää, kun on tumput. Alright. Eli erinomaisia myöskin lämmittelyliikkeiksi kokonaisvaltaisille. Vaikka sulle ei olisi lämmittelyä alla, niin hyvin tulee menee. Alright, eli ittees reilusti leveämpi haara-asento. 3, 2, 1 ja mennä. Eli meet sinne alas kyykkyy ja ylöspäin tullessa kuula jatkaa matkaa kahva kohti leukaa. Kyynärpäät aukeaa sivuille. Ei tarvitse tehdä mun tahtia, ei musiikin tahtia. Etit oman hyvän temmon itsellesi. Yli puolet menty jo. Ekan kiekan voit ottaa vähän lämmittelyn omaisesti. Lyödä sit lisää pökköä pesää. 2, 1 ja vaihto. 20 sekkaa vaihtoaika. Sit tuli se kahdeksikko. Eli edelleen ittees leveämpi se haara-asento. 5, 3, 2, 1 ja mennään. Eli käyt kyykyssä. Ja samalla kierrätät kuulaa kahdeksikkoa. Meet edestä taakse. Ja kannattaa ottaa aina ihan siitä kahvan reunasta kiinni, niin tarjoat sitä kahvan vapaata puolta vastaanottavalle kädelle. Oma hyvä sopiva, mieluusti toki intensiivinen tempo siihen päälle. Alle 10. Yes, ja vaihto. Eka kierros tehty jo. Sit ravistele. Ota huikkaa aina halutessas. Eli sitten vielä uudestaan nuo äskeiset liikkeet. Sit tulee pieni breikki väliin ja vaihdetaan liikkeet. 2, 1 ja mennään. Muista, että sulla on ittees reilusti leveämpi haara-asento. Äläkä sukella sinne alas, vaan alhaalla ollessa pyrit pitää rintamasuunnan eteenpäin. Ja kuulan ei tarvii osua maahan asti, vaan meet oman liikkuvuutesi rajoissa.
3, 2, 1. Yes. Ravista. 1,40 sekkainen vielä. Sitten ollaan puolessa välissä. Se oli se kahdeksikko. Halutessa voit vaihtaa kiertosuuntaa. 3, 2, 1 ja mennä. Niin voit antaa myös takaa eteen. Tulee vähän enemmän kiertoa keskivartalolle. Saat ihan vähän tehoa lisää. Mutta jos se tuntuu haastavalta, voit hyvin mennä niin kuin ekallakin kiekalla. Eli annat edestä taakse. Tämän jälkeen on treeni jo puolessa välissä. Saadaan hyvä ansaittu tauko. 10 sekkaa siihen. Kolme, kaksi, yksi. Yes. Laske kuula alas, ravistele, ota huikkaa. Eli puolesvälissä ollaan. Pieni tauko. YouTube näyttänee sulle jonkun mainoksen väliin. Sen verran sulla on aikaa huilia. Sitten katsotaan toisen puoliskon, eli toisen liikeparin liikkeet. Saadaan pikkasen vielä intensiteettiä lisää, niin lyhyt, mutta tehokas treeni on sitten sen jälkeen paketissa. Mun nyt puolen välin tauko. Nähdään kohta. No niin, tervetuloa takaisin ansaitulta puolen välin tauolta. Sitten olisi toinen puolisko eessä, eli uudet kaksi liikettä. Voit taas joko tehdä mukana, kun mä näytän, tai katsoa vaan. Liike 1. Kyykky pystypunnerrus. Sarviotteella kiinni kuulasta, eli ikään kuin väärinpäin. Tuot sen siihen rinnalle koukistaen kädet. Ittees vähän leveämpi haara-asento, meet kyykkyy. Ja ylöspäin tullessa kuula jatkaa matkaa suorille käsille. Eli jaloista asti voima siihen pystypunnerrukseen. Kyykätessä tärkeetä, että polvet menee samaan suuntaan, mihin varpaat osoittaa. Jos ne menee sulla ihan suoraan, niin polvetkin menee. Jos taas ne luontaisesti aukeaa vähän sivuille, niin polvet myöskin menee silloin vähän sivuttain. Eli samaan suuntaan kuin varpaat. Ja sitten intensiteettiä lisää yhden käden etuheilautus. Kuulasta kiinni yhdellä kädellä. Vähän ittees leveämpi haara-asento. Ja kuula lähtee heilumaan. Eli koukistat polvista samalla kun oikaset jalat suoraksi. Lantio pukkaa vauhtiin. Vapaa käsi myötäilee kuulan liikettä. Eli kun kuula on takana, vapaa käsikin on takana. Kun kuula on edessä, niin vapaa käsikin on edessä. Ja katse seuraa vapaata kättä. Ekalla kierroksella teet toisen käden ja toiselle kierrokselle vaihat kättä. Eli yksi käsi per kierros. All right. Sitten voisi aika lähteä hommiin. 40 sekkaa töitä, 20 sekkaa vaihtoaikaa. Ja tosiaan se kaksi kierrosta taas. Kyykkypystärillä lähdetään liikkeelle. Nyt jos pystyt, niin piirun verran intensiteettiä lisää. Nyt ollaan jo puolessa välissä. Maali on 4 työliikkeen päässä. All right. Kuula sarviottella rinnalle. 3, 2, 1. Ja mennään. Ja sitten kun tuut sieltä kyykystä ylös, niin punnerrat kuulan suorille käsille. Ja haen nyt itsellesi hyvää tempoa. Kunnon tahdin pidät päällä. 4. vika liike jo käynnissä. 10 sekkaa. Tee räjähtäviä toistoja. Meet nopeasti sinne ylös.
Yes. Ja vaihto. Yhden käden etuheilautus. Vähän ittees leveämpi haara. Päätä kummalla kädellä aloitat. Eli koko 40 sekkaa teet sillä samalla kädellä. Ja tokalle kierrokselle vaihat sit kättä. 3, 2, 1. Ja mennään. Eli polvet koukistuu. Ja silloin kun oikaset jalat, niin lantiolla pukkaat vauhtiin. Ja vapaa käsi mukaan. Ja katse seuraa koko ajan vapaata kättä. Saadaan hyvä keskivartalon kierto aikaiseksi. Jaloista asti lähtee se voima. 10 sekkaa. Yes, ja vaihto. 20 sekkaa. Viimeistä kierrosta kuule huutaa. Yhdet kyykkypystärit. Ja hei, muista kummalla kädellä äsken pidit kuulasta tuossa etuheilautuksessa. Koska seuraavalle kiekalle vaihdetaan kättä. Sarviotteella kiinni. 2, 1. Ja mennään. Vika kerta, kun teet tätä liikettä. Nyt raavi kaikki irti. Haet hyvää tehoa. Räjähtävät toistot. Pyri pitää hyvä tempo. Ja tänään tehdään tosi kokonaisvaltaisia liikkeitä kaikki. Kolme, kaksi, yksi. Yes. Sitten olisi sen toisen käden vuoro tehdä vikat heilautukset. Sitten ollaan maalissa. Itsellä ainakin hyvä lämpö päällä, vaikka pikkupakkasessa treenaakin. 3, 2, 1. Ja mennään. Muista vapaan käden rooli. Se myötäilee kuulan liikettä. Ja katse seuraa vapaata kättä. Niin saadaan keskivartaloon hyvä kierto. Muista pitää vatsa tiukkana. Kaikki liikkeet on aina vatsalihasliikkeitä. Kun vaan teet niistä sellaisia. 10 sekkaa treenin jäljellä. Kaksi. Yksi. Yes. Laske kuula alas. Ravistele. Ota huikkaa. Otetaan lantiosta vähän kiinni. Pyöräytät vähän ympäri. Eli vaikka oli lyhyt setti, oli tosi kokonaisvaltaisia liikkeitä vaihda suuntaa. Eli varmasti sait hyvän treenin. Jos ei vielä riitä, voit hyvin tehdä saman uudestaan. Tai ota joku toinen meidän kahvakuulatreeni. Tai joku muu treeni tähän päälle, niin saat lisää aikaa treenin merkeissä kulmaa. Ota vielä olkapäistä kiinni. Pyöritä muutaman kerran isosti eteen ja taakse. Avaat oikein sitä rintakehää. Sit käy sukeltamassa alhaalla. Nikamalta annat roikkua hetken ja lähdet oikaisemaan nikamalta. Vedä happea rintakehä rottingille, laske hartiat alas, jäät ryhdikkääseen hyvää asentoa. Mun nimi on Viljami, tää oli liikuntaa meille kaikille, kahvakuula setti. Ota ihmeessä meidän kanavaa tilaukseen ja kurkkaa mitä muuta materiaalia meiltä löytyy. Kiitos, että olit mun kanssa jumppaamassa ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moi moi! Moikka! Mun nimi on Viljami. Ihan supermahtavaa, että päätit lähteä kokeilemaan näitä meidän palveluita. Mä toivon todella, että sä viihdyt meidän treenien ja ryhmäliikuntojen parissa.
Jos sinulla tulee jotain ajatuksia tai toiveita vaikka ryhmisten suhteen, niin laittele meille viestiä, niin pyritään toteuttamaan ne. Keskivartaa pysyy tiukkana.